Säännöllisen tetraedrin muotoista noppaa heittämällä voi saada silmäluvuiksi 1, 2, 3 tai 4. Nämä ovat kaikki yhtä todennäköisiä. Pelaaja heittää yhtä aikaa tetraedrin muotoista ja tavallista noppaa ja laskee silmälukujen summa. A-kohdassa määritä kaikkien mahdollisten silmälukujen summien todennäköisyydet. B-kohdassa määritä silmälukujen summan odotusarvo. Tämä on ollut pitkän matematiikan YO-kokeessa keväällä 2014. Katsotaan ensin kaikki nuo summat. Tässä alhaalla on tämä tetraedrimuotoinen noppa. Se voi saada 1, 2, 3 ja 4 silmäluut. Ja sitten meillä on täällä tavallinen noppa, joka saa silmäluvut ykkösestä aina tuonne kutoseen asti. Ja tässä on taulukoituna nämä kaikki mahdolliset summat. Niitä on 24 kappaletta. Sitten kun lasketaan todennäköisyydet, huomataan, että esimerkiksi summaa 2, joka löytyy täältä, sitä on vain yksi kappale. Eli sen todennäköisyys on 1/24. Kolmosta on täällä 1/2 kappaletta. Todennäköisyys olisi 2/24, eli 1/12. Ja kaikki todennäköisyydet saadaan tähän. Eli esimerkiksi summa 4, 3/24, summaa 5 löytyy sieltä 4 kappaletta, 6 löytyy myös 4 kappaletta, niin kuin 7, 8 on 3 kappaletta, 9 2 kappaletta ja 10 1 kappale. B-kohdassa odotusarvo. Odotusarvo lasketaan, että kaikki nämä arvot, eli näiden summien arvot, kerrotaan tällä todennäköisyydellä. Ja ne lasketaan yhteen. Sitten huomataan, että nämä on kaikki 24-osia. Kun lasketaan odotusarvo, otetaan yhteiseksi tekijäksi tuo 24-osa, eli 1/24 yhteiseksi tekijäksi. Ja lasketaan 2 × 1 + 3 × 2 + 4 × 3 + 5 × 4 + 6 × 4 + 7 × 4 + 8 × 3 + 9 × 2 + 9 × 1. Ja täältä saadaan odotusarvoksi 6.